Vamos, vamos! Aurinko paistelee täällä Viitakankaalla ja pakkasta 15 astetta. Perjantai, kello on aamupuoli 9 ja nyt lähdettiin vähän viettää äitinpäivää tässä. Hoksasin ihan tuossa pari päivää sitten, että oho, mullahan on mahdollista, kun Puuseppa on kotona ja se on sopinut menoja ja Lauralle on sovittu hoitopäivä, yskää ohi, on terve, pystyy menee taas sinne, niin Laura on hoidossa ja Puuseppa meni työkuvioita kattelee ja siis what? Mä oon ihan yksi. Auto alle ja käyn tuolla Jyväskylässä vähän kattelemassa Kärkkäisellä ja jos mä nyt vihdoin viimein kävisin siellä Rustassa. Kärkkäiseltä vähän lankoja mä halusin katella ja sit mä haluan sen ison vesipullon, jos niitä olisi. En mä tiedä, onko niitä. Mä käyn katsoa, mitä on tarjolla. Mä oon viimeksi käynyt Jyväskylässä Rakenne Ultrassa raskausviikolla 20 ja siitä on yli 9 viikkoa. Et kyllähän se niinku perheen kanssa on kiva käydä näin, mutta kyllä se on kiva käydä ihan yksinkin. En tiedä, milloin seuraava tämmönen on tulossa, että voi olla, että menee pari vuotta, koska vauva syntyy jo, miettikää, 2,5 kuukautta. Kurvasinkin tässä ensin tänne Viitasaaren kylä R-kioskille. Tuli eilen viesti, mä tilasin vauvalle ensisängyn, niin se on nyt noudettavissa tästä toimipisteestä. Posti vaan matkahuollon paketti, kumpi nyt liekää. Mut sit mä katsoin, että tässähän toripäiväkin meneillään, niin mä taidan tuosta Kivikylältä hakea vähän sitä Kivikylän lauantaimakkaraa. Laura tykkää siitä. Ei ole pitkää aikaa ollut. Siinä on Emma ensisänky. Kiitos lastentarvike.fi. Nopea toimitus oli. Siinäpä on herkkukassi. Lihapullia, nakkia, makkaraa, palvikinkkua ja lautamakkaraakin oli ja lihahyytelöä. Mä otin nyt nää enkä tullessa, koska tuo auto ei enää tullessa ole. Kerran nyt satui tänne kerrankin, kun on torilla Kivikylä, niin pitihän se käydä. Jatketaanpa sitten matkaa. Mä yritin vähän siirtää tuota kameraa tuossa mun kojettaulutelineellä. Katsotaan, onnistuuko kuvata tuota tietä, kun ajellaan. Näkyykö tästä mitään muuta kuin tää auto? En mä saa tätä niin ylös, että mä saisin kuvattua teille tietä. Joten en kuvaa. Here I am, Palokan huudeilla. Nollan pysähdyksen taktiikalla Viitasaaralta kurvasi tänne ja nyt mä tohon Kärkkäisellä käymään ensin ja kello oli, mitä se oli, 10:10, kohta lounashommia. Mulla on tässä matkalla, niin mä oon syönyt, mulla on porkkanapalasia täällä, koska raskaus ja diabetes ja vettä on juonut 0,5 pulloa. Niin vessahätähän tässä on. Mä varmaan haen tuota Prismasta itselleni salaattilounaan sitten, kun mä oon käynyt tässä Kärkkäisellä ja sitten sen jälkeen mä syön sen salaatin ja sitten mä menen sinne Rustaan. Mut nyt Kärkkäisellä. No niin, Kärkkäisellä käyty. Katsotaanko heti tämmönen kauppakassi check. Tuossa Kärkkäisen eteisessä ensinnäkin on tommonen pullanmyyjä ja mä en voi näitä syödä, mutta nämä näyttää nämä lihapiirakat niin hyvältä, että mä vien nämä niinku kotiin tuliaiseksi. Puuseppa ja Laura ainakin tykkää ja Aadakin kyllä syö. Sitten mä ostin, kun nyt sattui kohdalle, niin liivinsuojia Kärkkäiseltä. Sitten aukspiuha tähän autoon. Mä otin haastaa varten ton
mun Lenovon tabletin mukaan tänne autoon, että mä voin siitä kuunnella niinku musiikkia. Tässä pitää olla aux-piuha tässä autossa, että saattaa audio siirrettyä. Mulla on tähän kännykkään toi omenan piuha, aux-piuha, mutta jos mä kuuntelan tällä kännykällä musiikkia, niin sitten mä en voi tehdä yhtä aikaa videoita, niin siksi mulla on toinen laite sille musiikin kuuntelulle. Tää meni jotenkin vaan hassusti, mun piti ostaa tämmönen adapteri tähän, että mä saan sen niinku tommoseen Android-laitteeseen kiinni. Tää maksi 10 ja tää maksi melkein 7 €, että... Sitten että lankoja. Mut oli kyselty, että teikö mä niitä tiskirättäjä, niinku, että mä myisin. Niin mä ostin tätä tiskirättilankaa, nimenomaan mustaa. Ja täytyy nyt vähän katsoa mitenkä. Kyllähän niitä voin tehdä, mutta mä mieluummin teen niitä niinku kasan ja sitten alan kauppaa, kun ne on valmiina. Kämmekäs lankoja, niin nyt on mustaa. Mustaa on tulossa jossain vaiheessa. Siinä mun kärkkäisen ostokset olikin. Onhan täällä vielä yksi juttu. Missä se on? Meillä on siis Lauran vanha tuo kylpy, semmonen vanna. Miksikä sitä sanotaan? Vauvan semmonen kylpyamme. Niin siitä meni tulppa poikki ja se on Orteksi. Niin ostin tuolta uuden tulpa. Tää on vaan ihan erinäköinen kuin mikä siinä oli, että mä en tiedä sopiiks tää. Tää maksui 2,90. Ehkä se sopii. Pitää kokeilla. Niin ei tarvis ostaa uutta ammetta, kun tulppa vaan vanhaa. Nyt mä voin säädellä Lenovon kiinni ja kotimatkalla kuunnella YouTube-musiikkia. Aika lailla repii tuo kävely tuolla kaupassa. Mä nyt koko ajan niin kyllä mä supistelin. Ja... Pitää hetki istahtaa tässä ja sitten Prismasta hakee sitä salaattia. Ja... Mulla ei oikeastaan oo ees nälkä. Mut mä haen sen valmiiksi. Mä syön sen sit kun mä haluan. Ei tää nyt mene silleen, kun se myyjä sano, että näillä toimii. Koska ei näillä toimi. Täältä ei kuulu yhtään mitään. Ja tämä on täysillä. Siellä se biisi on päällä ja vaikka mä painan, että seuraava, niin ei kuulu mitään. Maailmanlopun reunalla on nyt tämä homma. 0/5. Mietin, kun käveli tuonne Rustaa, että en ole käynyt varmaan 4 vuoteen Rustassa. Nyt kävin, en ostanut mitään. Silleen. Ei nyt ollut mitään. Mulla olisi nyt tää lounas tässä, niin varmaan alan tätä nyt tässä evästämään. Mua kyllä harmittaa nyt tuo Lenovo aux-piuha hässäkkä, että se ei toimi. Kyllähän mä mieluummin söisin tämmösen lihapiirakan, niitä on 5 tossa, se maksoi 10 tuo paketti, mutta koska raskaus ja diabetes, niin syön vain salaattia täällä tien päällä. Saatan hakea jostain takeaway kahvin matkalla, sitten nyt seuraavaksi mä lähden ajaa takaisin kotiin. Eli mä tällä reissulla niinku kävin 20 meni sinne Kivikylälle, Viitasaarella. 24 € vai 25 € maksoi langat. Ja muut ostokset oli jotain 15 € tuonne kärkkeen, kun olihan ne. Oliko nekin joku 25 €? Eli 50 kärkkäiselle. Ja sitten tää salaatti oli 3,99. Et sen verran kävin nyt törsäämässä täällä Jyväskylän huudeilla ja tostakin niinku 17 € meni hukkaan, kun tuo ei toimi tuo piuhahässäkkä.
Mä en ole ikinä tykännyt androideista. Anteeksi teille, joilla on androidit. Mä ymmärrän. Siis tosi monella on ja tosi moni tykkää, mutta mulla ei ole mitään muuta kuin ongelmia noitten kanssa, kun niiden kanssa yrittää pelata. Niin. Mä oon laitellut tänne. Tää oli tämmönen tako kana, mikä tää oli? En minä muista, mitä siinä luki. Mähän kiukuttaakin. Mulla ei oo niinku nälkä, mut pitäähän mun syödä. Kello on jo yli 12 päivällä, niin pelkillä porkkanapalasilla voi elellä kovin pitkään. Tuntui tuolla rustassa, kun kävelin tuon ympäri, että en ehkä jaksaisi enää hirveästi käpöstellä. Kaikenlaista kolotusta ja vihlontaa ja juttua on. Näissä hetkisalaateissa on tuo haarukka mukana. Tää on tosi huono, mutta on haarukka. Niin. No. Aurinko paistelee täällä. Olikohan täällä 5 astetta pakkasta. Hirveästi porukkaa. Myyjä sanoi kun kassalla, kun maksoin tätä, että hyvää viikonloppua. Mä olet kiitos samoin, en edes muistanut. Tai niinku muistihan mä ton perjantai, mutta en mä niinku tajunnut, että alkaa viikonloppu. Mun pitää käydä Viitasaarella vielä ruokakaupassa. Tää oli kyllä aika turha reissu. Mutta onpahan tullut oltua iteeksi ja katseltua vähän maisemia. Sitten lähdetään kohti pohjoista. Mulla on siis tähän mun kännykkään niinku Apple, niin tämmönen, millä mä voin kuunnella musiikkia tässä autossa. Ei tässä ole mitään viriviriä. Tää on AUX-piuha, jossa on tämmönen Lightning, niinku iPhone-kelpoinen pää. Ja se toimii. Miksi on niin vaikeeta tuon Androidin kanssa? En tiiä. Nyt sitä pohjoista kohti. Mä ajattelin, että mä voisin vähän höpötellä tässä teille jotain, kun lähden ajamaan. Kun ainakin hakee Hirvaskan kautta sitten sitä kahvia. Sinne nyt on 15 minuuttia. Enkä mä ihan niin kauan jaksa puhua. Mä kirjoittelin ruutupaperille. Mulla on semmonen muistikirjavihko, niin tulevaisuuden paketlistaa tuossa muutama päivä sitten. Oho. Ja sieltä löytyy muun muassa semmoisia asioita, että mä tarvitsin uudet silmälasit. Mut sitten mä kuulin, että ei kannata hommaa silmälaseja, jos niinku imetyshommia on, että ne hormonit vaikuttaisi jotenkin näköön. Mut täytyy sanoa, että mulla on jostain syystä tällä hetkellä parempi mun mielestä näkö kuin ennen raskautta. Että mä nyt niinku sille tarviikkaa, mutta siis lähinäkö heikkenee, ikänäkö. Välillä noita kun tekee noita käsitöitä, niin tuntuu, että jos silmukka tippuu, niin pitää mennä kyllä hyvään valo alle ja mielellään kaivaa vähän suurennuslasia esiin. Joo, siellä oli. Tää uudet silmälasit pitäisi tulevaisuudessa hommaa. Ehkä sitten vuoden parin päästä. Ja näissäkin on vahvuudet näissä mun aurinkolaseissa. Nämä on siis ihan Ray-Banin lasit kyllä. Hommasin nää silloin, kun mä oon viimeksi hommannut silmälasit, niin täällä on rush houri täällä. Tää on vähän polokasta niin äkkiä näihin ympyröihin. Sitten siellä mun paketlistalla oli
tulevaisuuden hankinnoissa, niin oli se uusi kännykkä, josta mä nyt kuitenkin olen ajatellut, että ei sillä nyt ole kiire. Sitten siellä lukee, että uusi läppäri pitäisi hommaa. Mulla on pöytäkone sekä läppäri. Ja mun läppäri on noin, olisiko se 7 vuotta vanha. Ja se on Apple MacBook. Sinällään toimii ihan hyvin vielä. Akun kanssa vähän alkaa olla ongelmia, mutta... Sitten silmälasit, kännykkä, läppäri. Sitten siellä luki, että ajettava ruohonleikkuri. Puuseppa sanoi, että ei sillä ole kiire, mutta minä enää kyllä halua hinkuttaa sillä. Tyyli 0,5 metriä leveellä, jos sitäkään, niin työnnettävällä. Sitä meidän hehtaarin nurmikkoa. Sitten Reissulife auto, eli retkeilyauto, olisi kiva. Sitten pakkoremontti, EU-energiaremontti. Meidän talo on niin vanha ja energiatehoton, että siihen pitäisi tehdä se remontti, oltiin EU:ssa tai ei. Niin 40 tonnia. Riittääkö? Energiaremontti, Reissulife, auto, kännykkä, läppäri, ruohonleikkuri, silmälasit. Mitähän siellä vielä luki? En mä nyt muista enää, mitä siellä luki. Siinä ne taisi tärkeimmät olla, mutta mä siinä ynnäilin niitä, että semmonen 70-80 000 euroa mun paketlistalla hintaa, että voipi olla, että jotain jää saamatta. Meillä oli puusepän kanssa ihan omat aikataulut, me ei ole sovittu mitään, mutta niin me ajellaan tässä niin samassa autojonossa. Tuo valkoinen paku tuolla eellä, niin se on puuseppa. En ole hakenut kahvia tässä välillä, niin... tai en hake Lintulahdesta. Mä soitin puusepälle, että ajellaan peräkkäin, niin haetaan molemmat kahvit sieltä. Ihana! Välikahvit juotu Lintulahden nesteellä. Muistakaa, Lintulahden nesteeltä saa kahvia niin kuin kahvipannusta, ettei ole mikään automaatti. Ihan hyvä vaihtoehto. Nelostietä, jos menee etelään tai pohjoiseen. Niin tässä Viitasaaren ja Äänekosken välissä on Lintulahden neste. Konginkangas. Nyt mä ajelen Viitasaarelle ja käyn ruokakaupassa ja sittenhän mä oon suunnitellut, että mä kävisin leikkuuttaa vähän hiusten latvoja, niin jos mun uusi kampaaja löytö, niin siis kun mä käytin Aadaa siellä hiusten leikkuussa, niin tykästyin kyllä kovasti siihen yrittäjään tai hänen käden jälkeen, niin voisin itsekin mennä sitten leikkuuttaa vähän hiuksia, niin jos hän vaan on töissä, niin käy varaamassa ajaa ja sitten kulmat vois laittaa kanssa, pärjätä. Sitten mä haen Laura hoidosta ja sitten mennään kotiin. Sitten tässähän tää reissu niin kun alkaisi olemaan kohta. Kello on 10:50. Eli tommonen tunti 50 minuuttia aikaa, kun pitää hakea Laura hoidosta. Ja jep. No näin sitä ollaan sitten Viitasaaren S-Marketin pihassa. Nyt ruokaostoksille. Tää on tää auto taas kun kaatopaikka. Kävin kaupassa vielä kympillä ostamassa ruokaa. Oon noin 45 minuuttia ajoissa hakemassa Lauraa hoidosta. Oon hoitanut kaikki hommat, niin ei kai tässä en minä nyt jaksa jäädä tänne muuten vaan notkumaan. Niin. Tyttö kyytiin ja kotiin. Ei ollut se mun parturi töissä enää, ei ollut paikalla. Mun mielestä sinne on sähköinen ajavaraus. Niin
täytyypä vilkaista sitä ja varata aika ihan itse, jos se oli niin kuin mä muistelen. Semmonen äidinpäivä. Kotona ollaan taas. Laura haettu ja kaupasta osti muun muassa pakastepizzaa. Saattana nyt syödä sitä. Sanoo sokerit mitä hyvänsä, koska olen elänyt salaatilla ja porkkanalla tämän päivän. Ja on aika hirveä nälkä ja tää taas ihan kivikova tämä mun mahani. Siis supistaa. Pitäisi vähän varmaan levätä. Vaikka autossa istuu paikoilla eikä niinku tavallaan tee mitään, niin kyllä mulla siihen ajamiseenkin reagoi tämä massukka. Niin ihan niinku rennosti nyt sit vaan loppuilta. Ja kiitos kun katsoit tämän videon ja olit mukana soppailemassa. Hyvää viikonloppua ja nähdään taas seuraavalla videolla. Moikka!